No niin, tervetuloa taas Minecraftin pariin. Ja nyt jos jotkut ihmettelee, että miksi tämä on uusi worldi, miksi tämä on Ant Farmia. Kysymys on yksinkertainen, tai vastaus... Hyvä. Eli vastaus on yksinkertainen. Se johtuu siitä, koska mulla se Minecraft-servu, tai se, mikä mulla oli se isompi, tai se, missä oli kaikki nää talot ja tällaiset, se servu kaatu, eikä lähtenyt enää ikinä käyntiin. Sain sen yhdessä kohdassa toimimaan, niin siellä ei enää ollut sitä worldia, mitä mä olisin halunnut. Mutta meillä on Ant Farmia, joo, ja ei siinä mitään muuta. Mä en yhtään tiedä mitä tää on, ja mä tiedän, että jotkut on nähnyt tätä, miten tätä pelataan ja näin edespäin, mutta mä yritän parhaani mukaan. Tääkin on kai samanlainen kuin Survival Islandi, vaan vähän erilaisempi. Mä en yhtään tiedä mitä tässä pitää tehdä, mutta mä yritän vaan tänne saada jotain hienoa rakennettua ja viihdyttää ihmisiä katsomaan tätä. Että ihan vaan tervetuloa kaikille uusillekin katsojille, jotka ei oo ennen tästä nähnyt videoa. Tää tulee varmaan olla aika mahtavaa, ja jos te haluatte huomenna jo lisää Minecraftia, koska nyt hyvin tärkeä asia. Mä oon upannut tänään jo 2 videoa. Elikkä Black Ops 2 demo gameplaytä siitä E3-messu ihmeen paikkajustusta ja sitten kokkailujuttuja. Miksi mä nyt alan uppailemaan näin hirveästi? Mä juttelin parin YouTubettajan kanssa. Mä en tiedä saanko mä nyt sanoa niiden nimi, mutta mä en nyt sano tässä. Mutta mitä mä niinku nyt juttelin niitten kaa... Oho, kattokaa, vähän siistiä. Oh! Niin, mitä mä näitten kaa nyt juttelin, niin Aha, ai, hyvä. Niin miten mä saisin nopeammin Social Bladea videovieveen, että mä saisin partnerin nopeammin, koska nyt mulla on sellainen juttu, että nyt mä oikeesti haluun partnerin miten nopeasti vaan. Mä yritän saada partneria ihan pirun nopeasti. Elikkä mun pitää saada mahdollisimman paljon kattojia joka päivä, elikkä jos mä saan sen 300 video kattomista niinku yhteen videoon joka päivä, niinku aina, mulla on nyt niinku 450. Niin mä uppasin 1-2, niinku yleisesti 1-2, niinku yksi pelkästään melkein vaan, yhden vaan niinku päivässä video. Ja silti noin paljon. Mä tiedän, että meillä on paljon aktiivisia kattoja, mä tykkään kaikista teistä aktiivisista kattojista, ketä siellä on. Ja mä en tiedä oikeesti. Tää on YouTube, täällä kaikki haluu erilaista, niin mäkin haluaisin partnerin. Ja sen mä tuun nyt yrittämään toteuttamaan, että mä uppaan joka päivä 2-3 videoa, riippuu vähän päivästä miten kerkeää. Ja näin edespäin. Joskus voi tulla jopa 4, jos tulee jotain tosi lyhyitä. Huomenna mä voisin upata teille Happy Wheelsia, Minecraftia, Diabloa, ihan sama, jos tulee tänään vielä upattua Diabloa kattoo nytte. Mutta nyt tullaan oikeesti, nyt tullaan niin tekee uppaa video oikeesti YouTubeen. Tää on vasta niinku alkua oikeesti. Et nyt saatte nähdä miten aktiiviseksi mä tulen oikeesti täällä YouTubessa. Ja te voitte auttaa sille, että te liikeette videoita ja levitätte kansalle sanaa mun channelistäni. Eli ei mitään muuta kuin vaan good luck. Eli Ant Farmi. Jos joku ei tiennyt minkälainen Ant Farmi on. Ant Farmi on sellainen, ainakin mun käsittääkseni, että tää on tällainen pieni samanlainen niinku Survival Islandissa on pieni maa ja niinku tällainen, että tää on niinku suljettua paikkaa kai laajasti ja täältä ei pääse ulos eikä saisi niinku mennäkään ja sit täällä on achievementtei. Mutta mä vaan haluun tänne rakentaa, koska mä en achievementeistä pitää hauskaa ja viihdyttää jokaista YouTubettajaa siellä. Me tehdään 15-20 minuutin jaksoja joka päivä. Ja ei siinä mitään muuta. Mulle saa kertoa juttuja ja tällaisia, mitä mä voisin tehdä täällä. Että tästä tulisi kauniimpi tästä Ant Farmista. Jos vaan nyt aluksi päästä pois tosta noin. Saisikohan nyt tonne hypättyä. Noin. Tästä pääsee vielä ylemmäs. Jaa. Päästiin toiselle puolelle ja saadaan puutakin tosta. Kerätään nyt aluksi näitä siidejä, koska näistä sitten leipää. Leipä on tärkeää ja hyvää. Ja ei sitä mitään muuta. Nyt jos te haluatte jo nyt lisää, niin älkää unohtaa painaa like-nappulaa ja kommentoida. Ja sitten kertoa kavereille ja subscribettää. Koska nyt tullaan oikeesti. Mä tuun niin hakee sitä partnershipia, että mulla on jo kohti jo 500 videoviefsiä. Siitä puuttuu, mä tarvin 1000 videoviefsiä, niin ei siinä mitään muuta. Nyt ei keskitytä niihin asioihin, vaan aletaan pelaamaan tätä. No täällä näettekö pigejäkin, mä tapaan ne tosta. Saataisko me vähän lihaa heiltä? Lihaa, älkää nyt karatko, teille ei oo annettu lupaa. Oi, me saatiin 2 tästä ja tästä me saadaan... Tästä saadaan... 1.
Jatketaan ylöspäin. Ylöspäin. Eikö se pysty kiipeä? Harmillista. Mennään sitten ylös tällä tyylillä. Like a ninja boss. Otetaan saplingia, saatiin jo 1 tree, jee. Koska mä tykkään selviytyä ja rakentaa tälleen aloittavassa pienissä tiloissa. En mä tiedä, aloitanko mä joskus sitä worldia tai jotain tällaista, mutta multiplayeria ehkä mä en enää edes palaa ikinä, koska siellä ei seivantuminen enää oikein mulla. Mä en oikein osaa sitä hommaa silleen, että se alkaa valittaa jos siellä on paljon rakennettuja. Nyt mä luotan tähän singleplayeriin. Pelaan singlesti. Single player. Saplingit vielä, jos me saatiin jo 4 triitä, jee. Täytyis ottaa nää ruohot pois, näyttää vähän ilmalta. Laitetaan tänne puuta kasvamaan myös. 1, 2. Ja minnes muualle me laitettais puuta? Laitetaan kasvaa vähän tännemmäs päin. Outs. Tuohon ainakin 1, sit jos mentäis vähän ylemmäs päin. Tuo foodi alkaa olla taas vähän lopussa nyt tosta. Tehdääs toi crafting table tästä äkkiä. Laitetaan tohon tolleen. Uuden planks. Tehdään 4 stickiä. Tehdään niistä mulle uuden akse. Pickaxe. Ja saataisiko vielä spade tai shoveli, kumpi nyt onkaan. Työkalut sinne rivijärjestykseen. Ja saataisko me vielä näin? Joo, me tarvittais vielä 1 puu lisää. Olikois? Ei tuolla tainnut olla puuta tuolla. Lähdetään varmaan kaivamaan nyt. Pitäisköhän? Näyttää aika isolta puoletukselta. Hyppy. Lehmiä. Me tarvitaan oikeesti nyt sitä stonea jonkun sen verran. Ai. Hyvä Ville. Tarvitsisiko tää 1 säästä? Ei, antaa mennä. Mä teen eri tavalla miten jotkut tekee ja se on mun mielestä parempi, että ei tee samalla lailla miten muut tekee, jos olisi pitänyt säästää no. Me tarvitaan äkkiä uuni. Tarvitaan paljon uunia. Paljon uunia ja paljon dirttiä, että saadaan tänne alas tollanen reitti varmaan. Otetaan nää dirtit tästä ja käydään tehdä tähän tällainen niin sanottu silta. Onnistuiskohan tämä? Mä kuulen zombin äänen. Te ette ehkä kuule, mulla on aika hiljaisella nyt peliäänet, niin te ette ehkä kuule. Tällaiset portaat tehdään tähän alas, oisko hyvä? Hei, mitäs ton mitäs toi? What the Ei, tohon mä sanoin noin. Noin. Tästä vielä alas. Mitäköhän oikeesti tuolta tippuu? Wow.
Ja sit tohon tolleen tosta pääsee sitten vielä ylös. Otetaan pikakse. Pik. Me tarvitaan jonkun verran tätä. Toivottavasti ei kai nyt joku zombi hyökkää. Ei kai. Kuuluu spiderin ääntä kyllä. Se on ärsyttävää, jos joku nyt hyökkää. Mulla ei ole mitään aseita silleen. Paitsi nää työkalut. Miakka olisi kyllä vähän parempi. Tää on kivemman näköinen kuin Survival Island. Survival Island. Jäikö se mun crafting table nyt sinne ylös? Jäi. 2,5 helaa. Tässä kai oli silleen, että jää puolikas hela sille. Mikä toi on? What is that? Really big sieni. Pääskö me tästä ylös? Ei varmaan. Mennään tätä mun tekemää reittiä tästä näin. Sitten mennään tässä näin. Onko ne spiderit täällä yläkerrassa? Oi, ei, onneksi ei ollut sellainen pudotus, mitä jossain on. Hyppy. Ai, sattua. Noin. Can we survive? I just survive. Hyppy. Äkkiä. Tehdään. Furnase. Tuohon noin. Laitetaan ne pari stikiä ja laitetaan paistumaan noin. Tehdään ruokaa itsellemme. Mikäkään se olisi? Kuulostaa siltä ihme jättiläiseltä tai siltä kaverilta. Kuulostanee häneltä. Nam. Riittääköhän toi? Ei riitä kuin toiselle vaan. Harmi. Cooked porch. Noin. Riittääkö? Ei. Meidän pitää ottaa, että treat kasvaa tai sitten jotain muuta, mutta mennään nytten tästä alas. Näin. Ei mennä yhtään helaa. Recharge. Ei kun miten se voisi sanoa? Jotain. On tiedä sama mikä se sana on, että se kasvaa se hela takaisin. Yes, toivottavasti tulee full HP. Ja tästä alas. Näin. Alas. Täällä kaivetaan varmaan lisää. Me tarvitaan uusi pikaksi, olisi pitänyt tehdä. Ei hemmetti. Mä laitan ne stikitkin nyt siihen juttuun. No mitäkään me tehtäis sillä aikaa, kun ne tutkitaan vähän Exploding. Tää on niinku joku tosi iso sieni. Zombi siellä. Ehkä meidän täytyy vaan odottaa, että puut kasvaa jotain tällaista. Onkohan täällä sheeppejä? Sheeppejä ei tarvitse tappaa, jos niitä on täällä. Tai sit tässä, niin tässä ei varmaan oo sheeppejä, kun ei survivalissa ei oo ainakin ikinä, kun pitää survivata. Niin tietysti. Tuolla on toi mun juttu. Nyt pitäis kasvaa vähän nopeammin. No, että mitäkään mä voisin... Se on kyllä wateria. Mitäkään wateris? Wateria tarvii johonkin. Mutta mihin? On täällä, kattokaa yksi sheeppi. Sitten on yksi lammaskin. Ehkä mun ei kannata tappaa näitä kahta. Lammas vasta. Lehmä ja lammas. Sheep, lammas. Niin ehkä mun ei kannata tappaa tätä toista lehmääkään, niin me saadaan siitä maitoa, jos meidän pitää tehdä jotain. Mitenköhän me voitais selvitä tää? Ehkä me jätetään jo tämä jakso tähän. Tää oli vähän niinku tällainen tutustumisjakso tähän juttuun tässä ja ei varmaan mitään muuta. Toivottavasti piditte tästä mun seurasta jälleen kerran ja kertokaa mitä mä voisin tänne tehdä ja kertokaa myös vinkkejä. Saa kertoa ihan vapaasti. Kommenttiboksi on teidän hallinnassanne. Saatte kommentoida mitä tahdotte ja toivottavasti saadaan se video saadaan nopeasti kasvamaan siitä ylöspäin, koska kyllä se sieltä vielä tulee ja
näin edespäin. Mutta joo, mä uppaan vielä tänään myöhemmin varmaan Diabloa ehkä. Tai mä pidän striimin Diablosta. Katsotaan nytte. Mutta ei siinä mitään muuta. Mä olin Finfutsu jälleen kerran. Mä sanon kaikille hei hei ja mä sanon vaan like, comment, subscribe ja kaikki ihania subscribea ei ootte kyllä. Hei hei kaikille!